Moikka moi! Unboxtaan tänään Catrice Cosmeticsin joulukalenteri, joka on tutun tapaan DIY-periaatteella, eli suomeksi sanottuna tee se itse -kalenteri. Ja tässä on siis sellainen, että täällä mukana tulee luultavasti pussit sekä sitten numerotarrat tai pussit, joissa on numerot, ja sitten itse laitetaan ne tuotteet niihin pussukoihin. Se huono puoli tässä tosin on, että koska jokainen saa itse päättää, miten ne tuotteet laittaa, niin pakostikin sitten spoilaantuu, jos seuraa sosiaalista mediaa. Mutta täällä on sisältö, on tällä seinustalla, mitä siellä on. Ja mitä vilkaisen, niin aika lailla kaikki taitaa olla täysikokoisia. Ja aletaan kurkkaamaan, että mitä täältä löytyy. Ja tää avataan täältä pohjasta. Ja täällä löytyy nämä numerotarrat. Nämä on tämmöiset kuparisen väriset tai ruusukultaiset, tosi nätit. Ja sitten löytyy nämä pussit. Ja täällä on sitten tämmönen punainen paperi, jonka alla on nämä tuotteet. Tai siis välissä, ei alla. Ja ajattelin, että nostan vaan tuotteen kerrallaan tuolta boksista. Ja sillä tavoin käydään tämä kalenteri läpi. Ensimmäisenä siellä tarttui mukaan Catrice Powder Highlighter. Limited Edition Catrice Advent Calendar DIY Powder Highlighter sävyissä C01 Soft Candlelight. Tämä on vähän tämmönen, olisiko tää kullanhohtoinen highlighter. Sitten seuraava. Arctic Glow Highlighting Powder, eli toinen highlighteri. Sävyssä Jupiter's Glow. Ja ihan kun olisin tämän joskus nähnyt Catricella. Tämä on tämmönen marmoroitu pinta. Tässä on tämmönen valkoinen ja sitten on tuommoista violehtihtavaa tuossa mukana. Sitten The Blazing Bronze Collection Eyeshadow Palette. Tämä on ollut ainakin ehkä myynnissä. Tää on 010. Call it what you want. Tästä näyttäisi olevan... Saanko mä tän auki? Noin. Tässä näyttäisi olevan kaikki sävyt tuommoisia shimmerisiä. En tiedä, onko se tuossa päällä, vai onko sitten ihan niin kun täysin shimmer-sävyjä kaikki. Sitten täällä on joku pipetti. One Drop Coverage Weightless Concealer. Tässä on hyaluronia ja on hienkestävä 7 millin pakkaus. Sävy 005 Light Natural. Ravistetaan ennen käyttöä. Säily avattuna 6 kuukautta. Lisätään ja sitten blendataan yksi tippa. Ja sillä pitäisi saada sitten tämmönen täysi peittävyys. Hauska, että on tommonen pipettipullo. Sitten lisää highlightereita. Täällä on Golden Dust
highlighter drops, shake before use. Tääkin säilyy 6 kuukautta avattuna. Tää on sävy 010 Space Gold. Ja on siis nimensä mukaisesti nestemäinen highlighteri. Oletan, että on kultainen. Täällä on itse asiassa niin pimeää, kun kuvaan tätä vähän ennen 8 aamulla, niin mun piti ottaa tuo mun pöytälamppu tuohon valoksi. Sen takia se saattaa olla aika voimakas ja osa saattaa näistä teksteistä hävitä ihan sen vuoksi. Mä toivottavasti nyt jotain selvää näkyy. Sitten täällä on toinen pipettipullo. Ravistan tätä Tanaka nestemäistä. Tää on primeri. HD Active Performance Primer. Suojakertoimella 30. On veden sekä hien kestävä. Ja pitäisi minimisoida ihohuokosia. Itselläni ihohuokosit on todella suuret. Niin mikään ei oikein niin kuin ihan täysin niitä häivytäkään. Sävy 010 Active Life. Ja on, kuten sanoin, niin nestemäinen veden ja hien kestävä primeri. Sopii aktiiviseen elämäntapaan. Tässä on mukana myös vihreää teetä. Tämä on 15 millin pullo. Tämä aikaisempi Highlighter Drops oli 14 millinen. Ja tämä concealer oli sitten 7 millinen. Sitten täällä olikin glitter, näin sen, onpas kivan näköinen, tosi synkkä sävy. Ja tää on Liquid Metal Long Lasting Cream Eyeshadow, sävyssä Less Bitter, More Glitter. Mulla oli itse asiassa tämän saman niminen kynsilakkakin jossain vaiheessa. En oo ihan sata varma, oliko se just tää ihan saman värinenkin. Ei saa tykätä suoraan silmään. Pitkäkestoinen kermainen luomiväri metallisella lopputuloksella ja korkealla niin kuin peittävyydellä. Sitten, mistä tämä on? Powder Blush, poskipuna siis. Tähän näköinen. On aika tummahko sävyltään. Tuo valo nyt vähän syö näitä sävyjä, mutta tämäkin on Limited Edition Catrice Advent Calendar DIY Powder Blush Blushing Excitement sävyssä. Eli ilmeisesti näitä tuotteita, mitkä on vain tätä kalenteria varten, on tällä hetkellä 2 kappaletta. Eli tämä highlighter ja poskipuna. Voisin laittaa ne vähän tuohon erikseen, niin. Sitten täällä on joku iso paletti. Superbia Vol 2 Frosted Top Eyeshadow Edition. Tää on. Onkohan tuo Icy Fire vai Icy Fire? Tämä on hyvin simppeli, tämmönen muovinen paletti, missä on sitten nuo hunajakennokuvioidut sävyt. Tässä on näin pikaisella vilkauksella 3 mattasävyä ja muut on sitten tuommoista shimmer-systeemiä. Katsotaan mitä se sanoo. 10 pitkäkestoista sävyä. Ei sen kummempia. Sen näköinen. Sitten täällä on Rock Culture Extreme Volume Mascara 24H Lifestyle Proof. Lupa olla itkun, urheilun ja hien kestävä. 12 millinen ja tää on oletettavasti vaan musta ripsari. Täällä on joku pieni. Pitkäkestoinen, jopa 12 tuntia hien kestävä. Tää on väärinpäinkin. Lumivärikynä. Ja sopii
tähänkin elämäntapaan, semmoiseen, mikä on tosi urheilullinen tai aktiivinen elämäntapa. Sävy 090 Beauty's Choice. Ja tämä näyttää semmoiselta vähän nudelta, missä on shimmer ja jos tämä pakkas on läpinäkyvä ja tämä sävy pitää paikkansa. Tämä on joku pikkunen. Tummemmat kulmat 7 viikossa. Pro Colorist Semi Permanent Pro Mascara 3,8 mm. Ja on siis ihan kulmille tarkoitettu ja on sävyssä 015 Soft Brunette. Ja ovat testeissä huomanneet, että tekee kulmat tummemmaksi 2 viikon jälkeen päivittäisessä käytössä. Kestää noin 4 päivää senkin jälkeen, kun on lopettanut tämän tuotteen käytön. Suuria lupauksia tältä tuotteelta. Sitten täällä on Sivellin, tosi nätti kultainen. Tämäkin on limited edition advent calendar DIY multipurpose brush, eli sopii niin kuin irto sekä kiinteille puuterimaisille tekstuureille. Voi käyttää vaikka irtopuutereihin tai sitten ihan tämmöisiin kiinteisiin puutereihin tai muihin samaan tyylisiin tuotteisiin. Sitten Generation Matte Comfortable Liquid Lipstick Loop, eli siis tämmöinen pitäisi olla mukava huuli, niin huuli, mikä tämä on, huulipuna, sävyssä 090 Girls Bite Back. Ja on tosi intensiivisen pigmenttinen nestemäinen huulipuna, jossa on jojobaöljyä. Sitten täältä löytyy All Around Color Correction Palette. 6 grammaa on tällä. Ja tämän näköinen, ei mitään sen erityisempää. Eri sävyt, niillä saa korjattua ihon eri värivirheitä. Täältä löytyy vihreä, violetti, keltainen ja sitten 2 tuommoista vähän oranssia sävyä. Täällä on taas joku paletti. Superbia Vol 1 Warm Copper. Tässä on muuten aika paljon paletteja. Tämä on jo 3. luomiväripaletti, mikä on tullut. Tämä on enemmän oman makuuni. Tässä on kanssa, eipä se olekaan kuin 2 mattasävyä ja muut näyttää olevan tuommoisia shimmer-metallisia sävyjä. Sitten täältä löytyy kynsilakka. Tässä on tämmönen ilmeisesti joulukuusi kuvio. Tämäkin on limited edition sävy Soft Candlelight ja 5 mm. Ja Catricella, kuten Essencelläkin, niin heillä on tosi paljon kynsilakkoja, joiden koko vaihtelee. Eli Catricellakin on ihan normimyynnissä joskus heidän kausituotteiden seassa tämmöisiä 5 mm lakkoja. Mutta heidän vakkarivalikomalla, onkohan ne 11 milliä vai 10 milliä, mutta ne on vähän isompia. Mutta siis näitäkin saa ihan ostettua. Ja näissä on yleensä sitten tämmöinen feikkikorkki, mikä lähtee irti. Tosin tää ei tää ilmeisesti ihan aina edes pyörittää korkin kanssa. Eli yleensä se pitää ottaa pois ja sitten vasta avata tuo korkki. Tämä on tämmöinen, tämä näyttää shimmerlakalta. Tässä on tosi voimakas shimmerlakka. Vähän semmoinen menee melkein glitterinkin puolelle.
huulituote. Tästä mä sanoo. Tää sanoo vaan Catrice. Blushing Excitement. Tää on myöskin tähän kalenteria varten ilmeisesti tehty Glitter Lip sävy C01 Blushing Excitement. Ja pakko katsoa, minkälainen tämä on. Tässä on kimalletta. Mutta ei nyt mitenkään silleen voimakkaasti. Tämä on vähän tämmönen vähän, miksi näet sanot, vähän niin kuin kostean näköinen, että tähän on tullut tuommoisia kosteuspisaroita jo tuohon pinnalle. Se oli kanssa limited edition. Tämä on joku pitkulainen. En saanut sitä kiinni, karkas. Otetaan tämä pitkula. Tämä on ainakin tämmöinen tosi hohtava Prisma Clip Glaze Metallic Glow sävyssä Dazzling Starboy. Tuossa näkyy nimi ehkä jotenkuten Lip Gloss with Holographic and Prismatic Effects. Ja tämä muistuttaa aika paljon yhtä, onko se viime joulun vai toisessa joulun Macin niitä liptoppereita. Hyvin samansävyinenkin. Tosi nätti, hyvin kimalteleva. Sitten taas löytyy pipettiä. Light Correcting Serum Primer Candlelight. Tää on 010 Candlelight nimeltään. Nestemäinen primeri, missä on aloe veraa. Voidaan käyttää yksin tai myös sitten meikin alla. Ja antaa semmoista niin kuin kynttilän valoshimmeriä. Eli oli sisältää hieman siis hohtoa. Sitten kynsilakka. Tää on kanssa tämmönen hyvin jouluinen sävy. Oikein joulun punainen Blushing Excitement. Tämäkin nimeltään. Ja on siis 5 mm koko. Ja oletan, että voisi kuivua kiiltäväpintaiseksi. Ja täällä on joku litteä. Taas lumiväripaletti. Tämä on niinku nyt jo 4. Soul Searcher Eyeshadow. Tämä on tosi pikkunen. Namaste All Day. 6 must have eyeshadow shades for all soul searchers. On kyllä tosi extra slim ja voidaan käyttää, tai siis varastoida melkein missä vain, kun on tämmönen ohut. Tää on tosi hauska. Ja tässäkin on kaikki tämmösiä, ainakin näin päällisin puolin, shimmer-sävyjä. Tuossa on yksi vähän tommonen rajumpi sinertävä sävy, mutta muut on hyvin neutraaleja. Tää on tosi kivan näköinen. Kynsilakka. Tää on tämmönen vähän betoniseinän värinen. Kumminkin joillekin saattaa olla hyvä nude-sävy. Vähän ehkä tämmöstä harmautta tässä mukana. Sävy on nimeltään Unwrapped Nude. Ja tää on myös muiden kynsilakkojen tavoin niin tuosta limited editionista. Onko täällä vielä mitään? Täällä on yksi tuote. Joo, tää oli viimeinen. Eli kynsilakka. Tää on tämmönen glitterinen, miksihän tätä sanoisi, tämmönen ruusun värinen pinkki, miten sen nyt haluaa itse kuin ilmaista, sävyssä Sparkling Flakes. Ja näyttäisi olevan ehkä kirkkaalla lakkapohjalla. Mutta siinä oli tämä Catricen kalenteri. Käydään vielä pikaisesti läpi, että mitä sieltä löytyi. Ja laitan nyt tähän ihan vaan näin. 4 kynsilakkaa,
jotka oli kaikki limited editionista, eli ilmeisesti ne on tehty tätä kalenteria varten, kuten myös oli sitten tämä Sivellin glitter huulipuna ja sitten oli tämä poskipuna ja highlighter. Oli myös tuota limited editionia. Lumiväripaletteja tuli se 4 kappaletta, mikä on tosi iso määrä. Ja näähän kaikki on täysikokoisia tuotteita, mitä tässä kalenterissa tuli. Tässä oli tämä ensimmäinen paletti. Sitten oli 2 kappaletta näitä Superbia paletteja, Vol 1 ja 2. Toinen on Frosted Top ja toinen Warm Copper. Ja sitten oli tämä tosi litteä lumiväripaletti. Sitten vähän korjaussyttyjä kasvoille värien suhteen, jos haluaa jotain peittää. Eli Color Correction paletti. En osaa enää puhua. Sitten huulituotteita tuli vaan 3. Eli tämä Prisma Lip Glaze. Sitten oli se huulipuna ja sitten oli vielä tämmöinen mattainen nestemäinen huulipuna. Eli periaatteessa vähän niin kuin melkeinpä joka tekstuuria, paitsi tästä puuttuu vielä esim. Huulirasva tai semmoinen ihan rehellinen niin kuin semmoinen huulikiilto. Mutta tosin tämä ajaa sen asian, vaikka onkin värillinen. Sitten highlighter, näitä löytyi se. Montas näitä olikaan 2 kappaletta. 2 kappaletta puuterimuodossa ja sitten noita nestemäisiä lisäksi. Eli tuo. Sitten oli tää kulmajuttu. Se on tämän näköinen. Sitten yksi ripsiväri. Luomille vähän lisää juttuja, jos ei lumiväripaletit riitä, niin tästä saa sitten vähän muita sävyjä lisäksi. Ja sitten tästä vielä nämä pivettityypit. Ja menee itse asiassa noin. Eli tässä oli tämä Candlelight Serum Primer 14 millinen Golden Dust Highlighter Drops, myöskin 14 millinen. Sitten primeri, tää on 15 millinen. Ja sitten löytyy vielä tuo concealer, joka on 7 millin pakkaus koko. Eli tämän näköiset tuotteet tästä kalenterista. Ja koska itselläni ei tule näin monelle tuotteelle käyttöä, niin arvon kosmetiikkaboksin vähän semmoiseen Live Box, Pet Box, Look Fantastic Box, Boxy Charm tyyliin yhdelle onnekkaalle paketellisen kosmetiikkatuotteita, joista osa on sitten näitä Catricen joulukalenterin tuotteita. Kirjoitan osallistumisohjeet tuonne alas. Ja täysi-ikäisten täytyy sitten tietty... Tai alle tää... Siis... En osaa puhua. Siis 18 vuotta täyttäneet saa osallistua ilman muuta, mutta jos olet alle 18-vuotias, niin sitten huoltajilta pitää olla se lupa, koska joudun kysymään osoitetietoja sekä puhelinnumeroa paketin postittamista varten. Mutta tuolla alaboksissa on sitten selkeämmät lisätiedot arvontaan. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!